ylivoimaviisikko alkaisi hyvä. Ja samoin neljä ketjua ovat siinä. Eiliseen ei mitään muutoksia. Myöskin eilen lievästi loukkaantunut numero 10, Aliege Grishachev on mukana kokoonpanossa. Saman tien kentältä eilen ajettu pelaaja Peter Devjatkin on kokoonpanossa mukana. Neljä puolustajaparia oli eilenkin, neljä puolustajaparia on myöskin nyt. Ja maalissa aloittaa Jaroslavin Torpedon maalivahti Vitali Jeremejev, joka pelasi eilen reilun puolitoista erää ja pelasi ihan hyvin. Suomen ketjut siinä. Eli Tikkanen, Kurri, Nieminen, Peltonen, Kapanen, Ylönen. Siinä siis nimenomaan Ylösen Jussi on keskushyökkääjä ja Helminen on viimeisessä ketjussa, neljännessä ketjussa keskushyökkääjä. Lind ja Törmänen ovat laitureita. Ja puolustajaparit. Tässä Suomi pelaa seitsemällä puolustajalla. Ja täältä kentän laidalta löytyy nyt Jarmo. Meidän kaikkien kaipaama Jarmo Myllys. Varmistetaan nyt se, että ilmeisesti et ainakaan ole loukkaantunut, koska et tänään maalissa ole. Se ei ole syy. Ei joo, nyt on ihan huilivuoro vaan. Miten raskaita otteluja nuo kaksi olivat sinulle? No kyllähän ne oli kovia kamppailuja. Tietysti mä tavallaan otti mehuja irti, mutta ei missään nimessä sen takia. Annettiin nyt Arille pelivuoro vaan ja keskitytään keskiviikotteluun. Millaista ottelua odotat, että tästä tulee Arin kannalta? No toivotaan, että kaikki menee hyvin ja totta kai on vaikea ottelu tuolla, että ei missään nimessä tule helppo ole koko joukkueelle. Aika pitkälle varmaan on minkälaisella asenteella pystytään pelaamaan ja kurjalaisella pelillä. Että totta kai voi sanoa, että me ollaan ennakkosuosikkia tässä ottelussa, mutta kaikkien pitää kyllä tehdä töitä. Kiitos. Kiitos. Siinä ottelun päätuomari Yhdysvaltain Mark Fossette, joka on yhden kerran aikaisemminkin jo nähty näissä otteluissa. Boris Aleksandrov on Kazakstanin päävalmentaja. Kazakstan, joka on tosiaan tällainen pieni jääkiekkovaltio. Maasta löytyy neljä jäähallia ja vajaa 300 lisenssipelaajaa. Se kertoo kyllä siitä, että näiden maiden jääkiekkokulttuurissa on selvä ero. Siitä huolimatta Kazakstan ei missään tapauksessa ole joukkue, johon kannattaisi suhtautua millään tavalla väheksyen tai aliarvioiden. Eilen se pelasi Tsekkiä vastaan, niin kuin se pelasi muuten Venäjääkin vastaan puolitoista erää varsin hyvin. Sitten kardinaalimunaukset aiheuttivat sen, että joukkue hyvässä tilanteessa 4-2 takaa-asemassa ylivoimatilanne vielä päällä menetti pelin, kun Tsekki teki alivoimamaalin. Suomen maalissa siis Ari Sulander, 29-vuotias Jokerin Torpedon maalivahti, eli viime kauden Venäjän liigan mestarin maalivahti. Oli myöskin 97 B-MM-kisojen yksi parhaista maalivahdeista, paras torjuntaprosentti hänellä niissä kisoissa oli Itävallan Klaus Dalfi, ja se oli sitten Oustaas maalivahti. Peli käyntiin, Lehtinen, Koivu, Selänne, Numminen, Niinimaan suomalaisviisikko, joka lähtee peliä pyörittämään. Ja Kazakstanin ykkösketju on 17 Aleksander Koreshkov, 19 Yevgeni Korshkov ja 21 9 Konstantin Safranov. Ja heti on maalin kulmalla ensimmäinen paikka. Sinne tulee avoin tilanne, sitten Selänteelle kiekkoon. Selänen nopeasti hyökkäykseen mukaan myöskin Lehtinen. Lehtisen perään Andrei Sokolov, joka on toinen puolustaja. Toinen on kolme Igor Jua liigassa, on erittäin taitava laituri hänkin. Suomella on vaihtokin. Tuo väkisin kiekon ylös. Saa kimppuunsa sinä Vadim Kovatskin, joka on Kazakstanin toinen puolustaja. Ja toinen on sitten yhdeksikkö Vladimir Antipin. Kurri. Poikittain maalin eteen, Jeremejev torjuu, Tikkanen maalin takana ja siinä maalin edessä hyvin ja Nieminen tekemässä maskia, rangaistus on myöskin tulossa. Siellä on käsi pystyssä ja Suomi ottaa Sulanderin pois maalilta, ottaa kuudennen kenttäpelaajan jäälle ja Tikkanen odottaa, Kurri tulee etutolpalle. Nieminen tulee myöskin toiselta puolelta sinne vastaan ja hyvin siinä Tikkanen malttaa nyt pitää kiekkoa. Kurri ja sieltä lähtee kova laukaus, Bärminen aloitusvoitto välittömästi, tämä ketjuhan pelasi Venäjää vastaan loistoottelun, teki kaikki Suomen maalit, Niinimaa odottaa maltillisesti nyt. Ja sitten lähtee kova laukaus, erittäin hyvin myöskin Jeremejev torjuu, vaikka siellä on Selänne mailoineen edessä. Nikitin sisään antaa maalin eteen nopeasti Selänteelle ja Selänne hänet taklaa erittäin voimakkaasti Igor Dorohin laitaan. Kazakstan osaa kyllä tämän kovan taklauspelin ja osaa myöskin ruman pelin ja siihen ei pidä Suomen sekaantua eikä sortua millään tavalla. Selänne jälleen eikä kiekkoa saada omille siitä millään, kunnes sitten Niinimaa katkaisee hetkeksi. Rahan ohi menee ja sitten ottaa Selänne itse rangaistuksen, kurjehtii sieltä välistä, mutta liian monta sinipaitaa on siinä välissä. Sitten tulee hyvä paikka ja Timonen laukoo, kova veto, kilpistyy siinä Kazakstanin pelaajamuuriin. Janne Laukkanen toisena puolustajana kulmasta, Jeremejev torjii ja Helminen suomalaisaloittajaksi.
Kimmo Rintanen on toinen suomalaishyökkääjä, Bäri ja Grönman puolustajaparina. Puolustajat Glovatski ja Antipin ottavat Helmisen kiinni, mutta taitavasti Raipe pelaa kyllä aikaa. Ja sitä kuluu kohta puoli minuuttia rangaistusta enää jäljellä. Sieltä tulee Grönman ja maltillisesti hän katkaisee. Kiekko pomppaa siinä Antipinin mailasta ja näin Suomella ei ole tässä hädän päivää. Reilut 4 minuuttia pelattu. Ei se paljon huonommin voi Sulanderilla alkaa. Jevgeni Korshkov laukoo ja 4.25 ajassa ylivoima maali Kazakstanille. Se oli kyllä tietysti täydellinen munaus, eihän siitä pääse minnekään. Siitä lähtee vain roiskaisu puolesta kentästä, että Kazakstan pääsee vaihtamaan. Ja niin puolustaja Vladimir Antipin, Magnitogorskin puolustaja, tekee tämän ottelun avausmaalin. Se syntyy ylivoimalla ja tosiaan eipä paljon huonommin voi Sulanderin ottelu alkaa. Kazakstan johtaa ottelua 1-0. Suomi täysilukuinen. Ja kyllä ihan samalla tavalla kuin Tšekki eilisessä pelissä, niin kyllä tässä nyt pitää olla enemmän kuin hereillä koko ajan. 27-vuotias Kazakstanin puolustaja, joka vielä kerran laukoo ja sieltä se livahtaa suojuksien välistä maaliin. Koivun ketju on Suomelta jäällä. Niinimiekko. Puolustaja ja hänen puolustajakaverinsa on 4, Vitali Tregubov. Ja tämä kentällä oleva ketju on pistää kiekkoa. Sitten on Bärin vuorolaukkoa. Kova veto tulee jälleen. Jeri Meijev torjuu. Dudar tarkasti laukkasen hyvä taklaus. Ja siinä pysähtyy saman tienkin. Skov vastaa Numminen. Rauhallisesti toinen laituri Nieminen sinne, kuri nopeasti syöttääkin, hyvin tulee Niinimaa vastaan. Saman tien Suomi kuitenkin vaihtaa. Jälleen siellä yksi Kazakstanin pelaaja kumoon. Bärin kova taklaus ja sitten taklauspeli Aravirta myöskin perään kuulutti aika paljon. Ei sillä tavalla, että pelaa itsensä ulos, mutta kovia taklauksia laidoissa nimenomaan. Sitähän Bäri nytkin yrittää, mutta huitaisee siinä ohi, yrittää Kamentsevia taklata. Koivu. Siinä oli sellainen livahtais paitsio, niinpä Niinimaa joutuu vähän jarruttelemaan. Lehtinen maalin taakse. Koivu sidotaan ja viedään väkisin sinne laitaan. Siitä ei Saku pääse millään irti. Hyökkäijät hoitivat puolustusta ylikkäästi. Nyt vain pitäisi kyllä kiekko pistää aikaisemmin vähän pois. Siinä on 2 Kazakstanin pelaajaa häiritsemässä. Niinpä sinne tulee kiekon menetys. Maalin edessä varmistamassa kuitenkin selänne. Ja jälleen koukkua kainaloon. Dudarev ottaa selänteen. Kyllä Kazakstan osaa tämän oikeastaan tämän tietyllä. Siinä tulee laukaus Devjatkinilta, jonka Sulander ohjaa rauhallisesti sivuun. Ja Helminen aloittamassa. Jälleen tutusti haetaan ensimmäinen alivoimaryhmitys, jossa ovat Helminen ja Lind. Ja Laukkanen, Timonen puolustuksessa. Sieltä tulee heti kova laukaus. Laukana Sokolov, väliin Helminen ja sitten rauhallisesti pitäisi saada peli poikki. Ei saada, vaan kiekko jälleen Sokolofille. Sokolov ja pelaa siinä sitten Igor Jemljanoin kanssa. Tämä pakkipari pelasi eilenkin aina ykkösylivoimaa Kazakstanin puolella. Poikittaisi syöttömaalin eteen. Helminen pääsee siitä väliin ja hoitaa tilanteen. Ja yrittää hoitaa siinä Kurrin saman tien karkuun. Ja Kurri maltillisesti, mutta sinipaidalle. Sulander torjuu ja sitten uudelleen. Glovatski tavoittelee Boroduulinia. Timonen. Antipin viivalla katkaisemassa, siinä nyt olisi hyvä paikka. Hyvä laukaus tuleekin, ei mennyt paljon ohi. Ja sitten pääsee Koivu ja mukana on myöskin suomalaishyökkääjä. Koivu menee itse tilanteeseen, kaatuu, saa siinä vielä kaatuessaankin rakennettua paikan. Ja samalla lumpeella kiekko pienessä tilassa hyvin pyörii. Kurri nousee maalin kulmalle ja sitten tulee syöttö maalin eteen. Ja siitä yrittää Peltonen omaa ratkaisua. Peltonen, jolla edellisessä Venäjän pelissäkin oli muutama hyvä paikka tehdä maali lumme. Ja nyt se maali täytyisi tehdä, jotta Suomen peliin saataisiin vähän iloisuutta. Lumme laukoo päin heittäytyvää pelaajaa. Siinä erittäin kovan laukauksen koipiinsa saa hyökkää. Ja sitten on Kurri veto. Kurri vetää yli maalin. Lumme tulee vastaan ja näin rangaistusta vasta reilu puoli minuuttia kulunut ja Suomi pyörittää hyvin. Kazakstan ei pääse vaihtamaan, yhdeltä pelaajalta on mailakin sieltä, eli Dudarevilta on maila jo poissa. Ja nyt vain maltilla ei kannattaisi edes vetää, vaan odottaa poikittain. Kurri, sitten Lumme, jälleen Kurri, Kurri vetää, mutta siihen ehtii helposti Jeri Meijev väliin. Aivan oikein, siihen tietysti pistettiin maalivahti liikkeeseen, mutta liian hitaasti ja niinpä siinä ei ollut Jeri Meijevillä mitään vaikeuksia torjua. Lumme. Kazakstan vaihtaa koko nelikon ja Lumme menee väkisin sinne alueelle. Hänet koukkii siinä Kumondorohin.
Saman tien suomalaispuolustus on valmiina jo, ja niinpä saadaan kuvio uudelleen kuntoon. Vajaa minuutti rangaistusta jäljellä Koivu, eli ykkösylivoimaa haetaan. Nyt siellä on Kurri vielä kentällä maalin kulmalla. Lehtinen on sinne tullut yhdessä Selänteen kanssa, sitten jälleen maalin eteen. Laukaus, ja sinne menee Lumme laukoo, ja sieltä maalin kulmalta onko Selänne sitten, joka ohjaa. Joka tapauksessa tärkeä maali Suomelle ajassa 12.53. Suomi tasoittaa ylivoimalla 1-1. Jyrki Lumme lähettää kiekon siniviivalta ja Teemu Selänne on tuttuun tapaan maalin kulmalla, mutta ilmeisesti Lumme merkitään maalintekijäksi. Tästä vielä lähtee kuvio uudelleen. Lumme, sinne liukuu Selänne niin kuin näette, ja hyvää maskia hän siellä tekee. Siinä myöskin Aleksei Trocinski, oma puolustaja, on erittäin pahasti edessä. Ja suoraan se menee Jyrki Lumpeelle maali. Näin molemmat maalit tehty täällä Agmo Wing-hallissa ylivoimalla. Ja myöskin tasavallan presidentti on tullut seuraamaan Leijonien ottelua. Niin hän oli seuraamassa myöskin eilistä Venäjä-ottelua. Siinä ei Foset antanut enää Sakin Bajefin tulla kentälle. Ja Ylösen ketju Suomelta jatkaa. Peltonen, Ylönen, Kapanen. Ja puolustuksessa Timonen, Laukkanen pari. Erittäin kova taklaus. Siinä pysähtyy kuin seinään suomalaishyökkääjä Juha Ylönen. Laukkanen taistelee yhdessä Aleksander Korskovin kanssa. Avaa hyvin ja nyt on Ylönen. Hyvin menee myöskin maalille. Suomalaispelaaja sitten pelataan toiseen aaltoon Peltoselle. Peltonen menee sinne maalin eteen. Ja siinä hyvä kuvio, jossa maltillisesti yritettiin nostaa rystypuolelta, vaan ei Peltonen nyt tahdo saada nousemaan kiekkoa millään. Jälleen suomalaispuolustus pysäyttää varmasti tilanteen, että tulisi laukoja. Sieltä se takaa tuleekin Laukkanen, mutta vetää aika puhtaan hudin. Ylönen jälleen, Laukkanen keskustaa. Nyt molemmat laiturit, Rintanen ja Pelto, takaisin Helmiselle maalin eteen. Hyvin kasaksta hyökkäämään ja jälleen vaarallisesti Borodulinin laukaus kimpoaa Sulanderin hanskasta. Koivu jälleen, Lehtinen. Selänne liukuu sinne maalin taakse, jää vääntämään yhdessä Tseliakovin kanssa. Lehtinen. Koivu ja Koukku on taas kainalossa ja hyvin Saku siinä hankkii rangaistuksen kanssa, pelaa sen Nummiselle. Ja sieltä lähtee sitten Niinimaan tulinen veto, heittäytyvää Kazakstanin pelaajaa päin. Kyllä siinä Erlam Sakinbajevkin sai kovan Numminen päin kärkikarvaajaa ja sitten on vähän vaikeuksia. Onneksi Numminen itse varmistaa. Peltoselle, Peltonen maalin eteen, nyt on varma paikka ja siitä tulee hieno maali. Kyllä, siihen pelataan Raipe Helmiselle ja Raipe malttaa viedä maalivahdin sivuun riittävän paljon ja ohjaa kiekon tyhjään maaliin. 16.19 ajassa Suomi tekee toisen ylivoimamaalin ja siirtyy ottelussa saman tien 2-1 johtoon. Kaikissa Kazakstanin aikaisemmissakin peleissä kuva on ollut sama, eli joukkue on kaatunut näihin rangaistuksiin ja vastustajan tekemiin ylivoimamaaleihin, niin ne tuntuu käyvän nytkin. Siinä pelattiin hyvin Kapaselle täyteen vauhtiin, Kapanen tuo kiekon sisään, pelaa sen Peltoselle, Peltonen maalin eteen Helmiselle ja siitä 2-1 Suomelle. Ja näin ollen tähän maaliin pitää merkitä myöskin kaksi syöttäjää, eli Raimo Helminen maalintekijä, syöttäjätä Sami Kapanen ja Ville Peltonen. Saman tien peli jälleen käyntiin. Tilanne on paitsio. Siinä Raimo Helminen, Suomen maalintekijä. Tosiaan Raipelle viidennet olympiakisat. Ja se on historiallinen teko maailmassa. Siitä on jo moneen kertaan puhuttu. Ainoastaan Udo Giesling ja Didi Hägen, saksalaispelaajat, ovat käyneet 5 olympiaturnausta. Hägenhän oli vielä täälläkin Saksan joukkueessa mukana. Giesling ei sen sijaan. Toisen aaltoon tulee Grönman sieltä. Ja kyllä Suomi on hallinnut aivan mennen tulle tätä ensimmäistä erää. Kurrilta sieltä kypäräkin huidotaan päästä pois, kun puolustaja Glovatski huitoo. Antipin, Glovatski, Nieminen, Kurri, kiekko viivalle, Grönman palauttaa sen. Nieminen vastaan Antipin, Glovatski, Kurri ja voimakasta taistelua siellä maalin takana. Nieminen jälleen kiekkoon, pelaa hyvin Tikkaselle ja hyvin pyörii tämänkin ketjun peli nyt. Tikkanen, Nieminen. Kaksikko Antipin on hienosti maalin eteen ja olipa tosi komea kuvio. Esa Tikkanen tekee maalin. Siinä tämä kolmikko Tikkanen, Kurri, Nieminen pyöritti myöskin hienon maalin. Ajassa 17.09 Suomi siirtyy jo 3-1 johtoon. Siinä oli todella hieno näyte näiden herrojen osaamisesta. Tarpeeksi kauan kun möyhennetään, niin homma toimii. Tikkanen tekee ja Niemiselle ja Kurrille täytyy siitä löytyä kummallekin syöttöpiste. Ja myöskin täällä pelaajien
vaimot ovat paikalla ja Esa Tikkasen vaimo vilahti siinä kuvassa myöskin. 3-1 Suomelle nyt vähän helpottaa. Ehti kulua ainoastaan 50 sekuntia, kun Suomi teki toisen maalin perään. Lindon sitten kiekon kanssa jo saman tien mylly pyörimään uudelleen. Rintanen jättää Helmiselle ja kun kerran on homma lähtenyt käyntiin, niin nyt pitäisi sitten samalla intensiteetillä pelata ja pistää peli toimimaan. Kazakstan on ollut ihan altavastaaja ensimmäisessä erässä. Uusi veto tulee, Jeri Meijer torjuu. Siinä tulee kuin ilmaiseksi vetopaikka jälleen. Ja Esan turnaustilastokin on saman tien auennut tällä maalilla. Dorohin ja mailat alkavat taas heilua varsin korkealla ja sopii vain toivoa, että suomalaispelaajat eivät loukkaa itseään näissä mailaviidakoissa, kun nämä varsinaiset pudotuspelit sitten alkavat. Niinimaa ja voimakas taklaus, maalin eteen kiekko tulee nyt, suomalaiset hoitavat aivan oikein sen heti pois sieltä. Tämä ykkösketjukin on päässyt jo aika lailla hyvään pyöritykseen ja hyviin virittelyihin, mutta tietysti varmasti moni odottaa juuri tältä ketjulta myöskin vauhdikasta näytöstä Kazakstania vastaan. Bari Lumme puolustuksessa, Lumme puolustajaa Trocinski peittämään. Saman tien kiekko sitten jo keskialueelle, pystyy avaus. Sillä Sakin Bajev tavoittelee Devjatkinia, ketjun toista laituria. Voimakkaasti suomalaispuolustus ottaa miehen kiinni, Lehtinen ei saa pelattua Koivulle, mutta Koivua myöskin taklataan rajusti. Kiekko jälleen pois Suomen alueelta, Nikitin. Poikittais syötty, nyt oli selänne tarkasti maalin edessä pidettynä. Koivu tulee vastaan. Jaha, ja sitten Mika Niemi. Ja niinpä se pelataan jälleen Sokoloville, jolla on hyvä laukaus. Hyvä laukaus on myöskin Semia, noilla valmat puolustajat pystyvät koviin laukauksiin. Timonen, Laukkanen, ehtiikö Kurri, ei ennätä. Ja nopeasti neliö jälleen kuntoon. Timonen on hyvä liikkuva puolustaja, Kurri ei pääse väliin. Nyt tulee sitten Tikkanen väliin. Hyvin Suomen neliö kyllä nyt toimii ja liikkuu sitten maalin kulmalla vapaana. Timonen heittäytyy ja saa hallittua kiekon alleen. Kurri ja myöskin ottelun ensimmäinen erä on pelattu. Ja Suomi johtaa 3-1. Alku oli aika tuskainen. 4-25 Vladimir Antipin ylivoimalla puolesta kentästä 1-0. 12.53 ylivoimalla yhteen Lumme maalintekijä syöttäjät Selänne ja Kurri ylivoimalla 16.19 2-1 Helminen maalintekijä syöttäjät Kapanen ja Peltonen ja 3-1 ajassa 17. Jos saan sanoa, niin vanhatkin herrat alkavat päästä hyvään vireeseen. Joo kyllä, että tämä kolmas peli on aika alkaa pelaamaan ja tämä peli on vähän kolmannesta paikasta kiinni ja me lähdetään pelaamaan siitä ja nyt näyttää eka maali oli vähän meidän oma mukaan. Mutta sen jälkeen sitten me avattiin peli ja luistellaan paljon enemmän nyt. No, miten paljon itse ehdit odotella ja avausmaalin saapumista? No kyllä tässä kauan odotettiin ja kaksi peli meni siinä, mutta tämä on ihan hyvä alku ja toivottavasti me pystytään 40 minuuttia pelaamaan samalla lailla. No, etukäteen ei hirvittävästi tiedetty tästä joukkueesta, mitä tuossa ensimmäisen erän aikana selvisi vastustajasta? No nehän hakkaa antaa sitä mailla aika paljon, mutta meidän on pidettävä pää kylmänä ja pelattava meidän peliä ja toivottavasti pystytään pelaamaan samaa, mitä pelattiin ekassa erässä ja varsinkin viimeiset 10 minuuttia, niin kaikki menee hyvin. Kiitos. Kiitos. Suomen 3-1 johtoasemasta liikkeelle. Ja torjunnat ensimmäisessä erässä. Sulanderilla ei ollut siis töitä yhtään, 3 torjuntaa. Ja vastaavasti Jeremejeff toisessa päässä 13 torjuntaa. Niinimaa. Jostain syystä nyt siinä ei pitkää kiekkoa vihelletty Niinimaan avauksesta. Tsemljanoi. Tämä Sokolov, Tsemljanoi on Magnitogorskin puolustajapari ja koko joukkue on tietysti pyritty rakentamaan näistä seurakokonaisuuksista kasaan, jotta pelaajat tuntuu taitava hyvä mailankäsittelijä, tämä pienikokoinen keskushyökkäjä. Ja jostain syystä nyt Suomi vetäytyy sitten ja tietysti vetäytyykin, kun alivoimalla pelataan koko ajan. Pelataan vielä joitakin sekunteja vähän ahnaammin. Voisi Suomi tietysti vieläkin tilanteeseen tulla, nyt Kurri pääsee väliin. Ja maalin eteen Selänen Koivu suomalaiskaksikkona Numminen Grönman puolustuksessa. Ja siinä jälleen Antipin, joka saa paljon näissä erikoistilanteissa peliaikaa. Sitoo suomalaispelaajaa, Selänen ei pääse väliin, Antipin, Koivu hänen kimppuunsa. Ja voimakkaasti matala laukaus lähtee kohti alakulmaa, Numminen. Ja Suomi vaihtaa. Niinimaa tulee viivalle. Niinimaa nousee sinne maalille, peruuttelee nyt omalle paikalleen. Bari on toisena puolustajana. Ja Lehtinen taistelee yhdessä siinä
Andrei Savenkovin kanssa, Kazakstanin puolustajan kanssa, ja millään nyt ei tahdo kiekkoa sieltä löytyä, kunnes Kurri Lumme nyt on siellä hyökkäyksen kärkenä oikeastaan. Lumme jälleen pelaa, Lumme, ja maltillisesti hän pyörittelee siellä, tulee väkisin esiin, pääseekö syöttämään? Viisi pelaajaa kummallakin joukkueella kentällä, ja sieltä ja sitten kiekko osuu myöskin sulassa. Peltonen, Ylönen, Kapanen on suomalaisketjuna. Niinimaa Numminen puolustuksessa. Kailen, ja niinpä hän vetää päin puolustaja Nikitiini, ja siinä joka tapauksessa Kapanen ja Peltonen hoitivat tilanteen hienosti ja tarjosivat tämän Suomen määrän. Peltonen, Kapanen tulee sieltä, ja vähän ovat tietysti jalat siellä solmussa, ja lähellä on, ettei siinä ole jopa kampitustakin. Ykköskenttä Suomelta jälleen. Ja Suomi johtaa 3-1, kun 4-30 ottelun toista erää on pelattu. Lumme. Ja Lumme tuntuu olevan nyt oikein hyökkäys päällä. Jatkuvasti hän nousee sinne hyökkäyksiin. Rangaistus on myöskin tulossa Kazakstanille. Siitä tulee vielä laukaisupaikkakin. Kova veto lähtee Lehtisen. Ja toinen ottelu on toisessa erässä. Ja siinä valmentaja Boris Aleksandrov ei... Toisella 6, toisella 8 johtuu juuri siitä, että alkusarjan pisteet on ymmärretty siihen mukaan. Niinimaalle, Koivu tulee viivalle ja sitten Numminen menee omalle paikalleen puolustajaksi. Ja tällä tavalla päästään ylivoimapeliä pyörittämään. Numminen liukuu sinne. Maalin takana on nyt pyörittämässä peliä. Sitten Xelänne tuonne maalin takana ja nyt saadaan jälleen kuvio kuntoon sinne Lumpeelle. Lumpeen epäonnistunut laukaus. Siinä oli vielä ohjaamassa Kapanen maalin edessä uusi yritys. Peltonen suojaa hyvin, pelaa Lumpeelle, Lumme takaisin sinne kulmaukseen, Kapanen kaadetaan, mutta Helminen ottaa kiekon, pelaa sen Lumpeelle, Kurri odottaa siinä mailla jäässä, että pääsisi vetämään keskelle Kapaselle, Kapanen, mutta Jeremejev torjuu. Siinä vielä nopeasti Kurrin ja Kapasen kautta Peltoselle ratkaisupaikka. Ville Peltonen lähellä on Suomen neljäs maali, rangaistus loppuu juuri nyt. Tämän tilannetta ei ole ollut, ei erän alu, ja pysähtyy Janne Laukkaseen, Lind, ja Lind... Häntä koukitaan siellä maalin kulmalla. Ja kyllä selvästi tämä mailahäirintä on, jos nyt mahdollista, vieläkin lisääntynyt ottelun toisessa erässä. Siinä suomalaispelaajat saavat kyllä olla tarki maalin. Sijoittui kakkoseksi ja näin nämä kaksi joukkuetta pääsivät jatkoon. Ja myöskin Itävalta selvisi sitten jatkokarvi. Ja siinä nyt pilkkii Jevgeni Korsko sen verran paljon, että linjatuomari odottaa näin. Kiekko jäähän aloittaminen. Mihail Broduulin aloittamaan. Numminen, hyvä katko häneltä jälleen. Ja nyt sinne saa peräänsä Vladimir Antipinin. Jättö selänteelle, ei onnistu. Suomen tasavallan presidentille toinen jääkiekkoottelu. Toinen Suomen ottelu siis tässä olympiaturnauksessa eilisessä. Tulee ensimmäinen paikka myöskin. Andrei Savenkov, puolustaja maltilla, jättää siinä nyt sitten kiekon. Ja hommaa lähtee pyörittämään Zavialov. Serebovicin ketju kokonaisuudessaan pelaamassa ylivoimaa. Zavialov löytää Dudarevin toisesta laidasta. Ja puolustuksessa on Vitali Dregubov ja Andrei Savenkov pari. Suomen neliö on varmasti nyt liikkumassa. Laukkanen pääsee puolittain väliin ja pääsee uudelleen väliin. Ja maltilla pelaa kiekon Helmiselle. Ja Helmisen samantyyppinen pelaaja kuin veljensäkin. Ei onnistu hänkään käyksessä. Jevgeni Korskov. Shafranov. Parikymmentä sekuntia pitäisi vielä hoitaa tilannetta ja se hoidetaan varmasti. Aleksandr Korskov vielä tulee viivalle Tsemilanoille paikka. Ja sitten laukaus lähtee, aika vaarallinen laukaus lähteekin, osuu suomalaispelaaja eli Janne Niinimaata jalkaana. Siinä laukoi puolustaja Andrei Sokolov. Niinimaa kuitenkin jatkaa siellä taistelua vielä vaikka hivenen aikaa kompuroi ja saapa nähdä sitten kompuroiko sinne vaihtoaitioon saakka. Hetken kun on myöskin Kazakstanin luukku auki ja on myöskin vähin Laukkanen. Devjatkin. Koivu. Lumme on vapaana, mutta Lumme hukkaa hetkeksi. Kiekon ei päässyt suoraan vetämään, mutta pääsee nyt laukomaan. Maski ei ole yhtään maalin edessä. Syöttö tulee takatolppalle Selänteelle. Selänne vedetään kumoon. Ja Foset katselee vieressä. Eikä tee elettäkään, että antaisi rangaistuksen. Saman tien suomalaiskatkaa Väri. Rauhallisesti siirtää miehen syrjään. Mutta kiekko tulee puolustaja Klovatskille. Kamentsev, Klovatski. Ja terävä laukaus, ja sieltä tuli Antipinin Vatski, ja nyt pyörii hyvin, jälleen nopea terävä laukaus, ja Safrianov, rohkea jättö viivalle, jossa suomalaispelaista Ylönen on välissä, saman tien pyritään Koskovin paikka, onneksi ei laukonut, vaan pelaa Antipinille kiekon, Antipin nostaa sinne maalin eteen,
ja Tsemljanoihu väliin. Timosen avaus ja Tikkanen on pelannut pitkää vaihtoa. Myöskin Lindon mukana. Jeremejeff jo poikittain, mutta Lehtinen ei pysty tekemään maalia. Koivu saa kiekon ja saa siinä kimppuunsa puolustaja Tsemljanoin. Lehtinen jälleen Selänne Koivu kaksikko pyörittää. Nyt täytyy tulla jo kyllä rangaistus. Selänne vetääkin vielä sieltä. Rangaistus tuleekin. Ja sitten hyvin Koivulle. Koivu takaisin viivalle. Koivu Niinimaa pyörittävät nyt niin, että saadaan kuviot jälleen kuntoon. Kazakstanin neliö menee aika sumppuun. Niinpä pelataan hyvä tilanne. Ja kova laukaus. Erinomainen laukaus. Siinä Numminen vetää aivan yläpesään. Tosi komea poikittaissyöttö ja tärkeä maali Suomelle. Sillä siirrytään jo 4-1 johtoon. Se on toinen ylivoimamaali. Teppo Nummisen hieno laukaus. Ajassa 36-26. Sitä kelpaa kyllä näyttää ja sille kelpaa kyllä hymyillä. Sieltä heilahtaa Nummisen ruoska. Tässä vielä uudelleen tämä tilanne. Todella komea poikittaissyöttö ja Nummisen erinomainen hieno veto. Ja kyllä siinä taitaa sitten vielä olla joku edessäkin. Joka tapauksessa Suomen toinen ylivoimamaali tässä ottelussa. Niinimaa ja Koivu siitä saavat syöttöpisteen itselleen ja otetaan sen verran näitä ylivoimia takaisin, että se on Suomen neljästä maalista jo kolmas, mikä on tehty ylivoimalla. Ja Linde nopeasti poikittain, Rintanen myöhästyy hivenen, jää sinne Trotsiskin kanssa, Helminen sitoo kaksi Kazakstanin pelaajaa, Linde. Drohin, Helminen löytää sieltä kiekon, sieltä lähtee sitten Grönman nousemaan myöskin maalin kulmalle. Nikitin ottaa Helmisen ja Raipe Helminen on kyllä vahva vääntäjä kulmissa. Hänkin sitoo siinä jälleen Nikitin ja päästää Lindin syöttämään takatolpalle. Hyvä kuvio ja siinä Jeremejeffin erinomainen torjunta. Siinä oli lähellä, ettei Suomi väri, lumme ja kiekko saadaan kuin saadaakin Kapaselle, joka laukoo. Ja siinä Jeremejeff hukkaa se, että kyllä tsekit tekivät jotain sellaista, mikä jäi päätuomari Pekka Haajaselta silloin huomaamatta. Ylivoima peliä pyörittää nyt tämä kakkosylivoima. Jari Kurri on siellä yhdessä Lumpen kanssa viivalla. Peltonen, Helminen, Kurri ja siellä on maalin edessä Sami Kapanen. Kapanen, häntä vedetään siinä poikittaisella selkään koko ajan, kun on laukausta. Sami ei saa aikaan. Lumme ja aikaa on ja malttia pitäisi olla, kun Kazakstan ei pääse missään tapauksessa nyt alivoimapelaajia vaihtelemaan. Kurri, laukaus vähän epäonnistuu. Kamentsev pääsee siihen väliin. Ja sitten jälleen peli poikki. Yksi 28 rangaistusta vielä jäljellä. Ja taas on tulossa rangaistus estämisestä Kazakstanin joukkueelle. Nyt on siitä Ville Peltosta Vadim Kovatski taklaa. Ja Suomi pääsee pelaamaan 1-28 5-3 vastaan. Ja nyt ilotulitus päälle, jotta saadaan myöskin kunnon lukemat tästä ottelusta. Ja saadaan pelaajille. Ja nyt heti saadaan kiekkoja. Nyt tietysti kun tehdään nopeasti maali 5-3 vastaan, niin päästään vielä jatkamaan 5-4 vastaan ylivoimapeliä. Niinimaa. Aika suppeassa on tietysti niin kuin pitääkin Kazakstanin kolmen pelaajan ryhmä. Nyt vain maalin kulmalle pitäisi palata paikkaa. Niinimaa kova laukaus. Hyvin siinä vielä Lehtinen polvillaankin maalin edessä jatkaa. Koivu maalin takana todella vahvasti. Saku pystyy pelaamaan isokokoisia Kazakstanin puolustajia vastaan niin kuin äskenkin. Niinimaa. Numminen. Numminen rauhallisesti ja maltillisesti Niinimaalle. Niinimaa poikittaa. Nyt oli vähän turhaa hätäilyä. Lehtinen eikä pääse väliin. Lähtee homma pyörimään. Selänne liukuu sinne maalin kulmalle. Peltonen menee sinne nyt. Peltonen on keskellä. Koivu on maalin kulmalla. Niinimaa, Peltonen. Ja sitten Koivu ei mene ainakaan vielä. Niinimaa. Ja hienosti Jeremejeff nappaa kiekon hanskaansa. Siinä nopeasti lähti Janne Niinimaan veto. Jeremejeff torjuu. Ne ovat myöskin tulleet näin, ylivoima pyörii jälleen, Lumme, ja nyt olisi tietysti Jarin paikka, kun siellä tilaa on tarkalle laukaukselle, Kurille se pelataankin se paikka, Lumme vetää jälleen, Jeremejeff torjuu, nyt siellä ei ole tarpeeksi maskimiehiä kyllä, ja laukaukset menevät vähän liian keskelle, hetken kuluttua neljäs kenttä pelaa Kazakstanilta jäälle, ja Suomi pelaa sinne maalin kulmalle vielä vähän liian pieneen sumppuun, Kurri pääsee tilanteeseen, Sokolev väliin, ja Kazakstan ei pääse purkamaan. Vielä vajaa puoli minuuttia aikaa pelata tätä ylivoimaa. Erää on sen verran jäljellä. Kapanen epäonnistuu laukauksessaan. Eikä taida pystyä kyllä tätä koko ylivoimaakaan hyödyntämään enää. Vielä tulee pystyä avaus. Sillä tavoiteltiin Peltosta.
Peltonen odottaa sillä rännissä yhdessä Lumpeen kanssa. Lumme pystyy pitämään kiekko vielä hyökkäysalueella ja vieläkin pystyy, mutta nyt ei pysty. Sieltä tulee jopa 2-1 tilanne Antipin ja tilanne on paitsio ja saman tien summeri soi. Kazakstan sai myöskin miehet pois rangaistusaitiosta. Kaksi erää on pelattu ja ajassa 36-26 Suomi teki 4-1 maalin, ylivoimamaalin, jonka teki Teppo Numminen, syöttäjätä Saku. En kertooko se myös siitä, että puolustajat alkavat löytää pelivireen? Toivottavasti. Tänään on vähän tämmöinen peli, että ei voi verrata ollenkaan näihin kahteen aikaisempaan, mutta totta kai se on kiva, että vähän muukin saa paikkoja kuin vaan Teemun ketju, että yritetään tasaisemmin pelata. Jos ajatellaan sitä, että Suomi johtaa nyt 4-1, kertooko tämä myös sen, että Suomi on parantanut huikeasti peliään vai onko vieläkin parannettavaa, jos ajatellaan tulevaa kovaa matsia? No, parannettavaa on vielä paljon, mutta tätä, niin mä sanoin, tätä peliä ei voi kauheasti verrata näihin muihin, mutta ainakin tuo Venäjä-peli, niin ollaan menossa oikeaan suuntaan, siinä pelattiin paljon paremmin ja nyt vaan yritetään pitää kokonaisuus ehjänä. Kiitos. Kiitos. Lehtinen. Ja toivotaan nyt tosiaan, että nähdään kolmannessa erässä hyvää peliä. Tilanteita ja maalejakin mielellään ja mielellään sinne Kazakstanin päähän tietysti. Ja sellaista on nyt ensimmäisenä hakemassa Lehtinen. Jättää siinä selänteelle, selänneen terävät potkut ja siinä on puolustaja Lehtinen tulee hakemaan Sulanderin avausta. Saman tien Kazakstan vaihtaa jo puolustaja paria sinne, kun Koivu tuo kiekon ylös, jättää sen selänteelle. Selänne ja hyvä poikittaisajatus ja erinomainen ajatus vielä siinä kaiken lisäksi Niinimaalta ohjata kiekko Sakulle maalin kulmalle, jonne tämä oli liukunut. Ohi menee se ohjaus ja saman tien tulee uutta sitten. Bärille aukeaa paikka. Bäri nostaa siihen, vetää oikeastaan enemmänkin päin selännettä. Selänne Koivulle, tämä takaisin selänteelle. Ja Teemun kimpussa on Vitali Trekubov ja laukaus tulee jälleen. Nyt se menee niin paljon ohi, että siitä ripyssyllä hänen kutinsa puolustaja Glovatski. Kurrin puolustuspelaaminen, kiekko Tikkaselle, sitten Antipin, jälleen Bäri. Vähän huolimattomasti Suomi avaa Tikkanen ja sinne kolmen pelaajan väliin. Tikkanen menee ja pysähtyy siinä Glovatskin takamudin. Mutta ja sieltä lähti pitkästä aikaa terävä jäänuoliainen saman tien sieltä. Helminen palauttaa kiekon Lindille laitaan. Linde koukkii siinä Nikitinin taitavasti kyllä kumoon ja saman tien pelaa paikan myöskin sinne. Laukaus lähtee päin pelaajaa. Siinä oli Helmisellä vielä hypännyt Lehtiselle kiekkoa. Lehtinen Lumme. Selänne Sokolov. Keskustaan hänen avauksensa. Jälleen hyvä suomalaiskatko ja nyt olisi paikka selänteellä, mutta hän ei päässyt syömässä siinä vähän Sakulle aivan. Täysin selvä tilanne siitä huolimatta. Tämä porukka rakentaa hyvän kuvion. Numminen viivalla kiekko perään. Ja kun siinä vielä kaiken lisäksi Kazakstanin pelaaja ei saa kiekkoa mukaansa, niin siitä selvittiin. Vadim Samjalov oli siinä karkumatkaa yrittämässä. Sitten nurin jälleen suomalaispuolustaja pystyy avausimaan. Andrei Jeliakov kuitenkin hukkaa kiekon. Siinä yllättävän helposti suomalaispuolustus päästiin yllättämään. Tikkanen ja vetää päin puolustajaa. Siinä saa seis. Tilanne on paitsio. Siinä oli tosiaan edellisessä vaihdossa vähän sellaista, kostatuomari ei siitä antanut. Siinä loukkasi puolustaja Antipin kasvojaan. Joka tapauksessa nyt sitten Suomi pelaa Kapasen ja Helmisen toisessa tsekkiottelussa. Veränekin sikamaisen taklauksen jälkeen. Sieltä tulee hyvä Sokolovin nimetty ja kaveri Jeliakov. Ja nyt ensimmäistä kertaa ylivoima lähtee pyörimään, kun ensimmäinen kakkonen hetken kuluttua on kulunut. Sinne maalin kulmalle hyvä syöttö. Siitä vetää Hutia aivan avoimesta paino Umminen. Takaa Jeliakov, Dudarev, Sulander ei päässyt työtämään kiekkoa pois sieltä, näin pelataan viivalle. Ja siellä on jälleen puolustaja Savenkov laukojan paikalla ja toinen pakki on numero 4 Trekubov. Vajaa 2 minuuttia on jäljellä ja kohta puolet ottelun kolmannesta erästä pelattu. Tilanne on Suomelle 4-1, poikittain maalin eteen Trekubov. Nyt ei Suomi saa tilannetta millään poikki, maalin takana on Tikkanen. Tikkanen taistelee yhdessä siellä sitten Javier Alofin kanssa. Trekubov, Zavialov. Ja nyt on aika paha näköinen paikka. Siellä se kiekko pomppii ja Sulander torjuu. Siinä pääsee parikin kertaa Kazakstan yrittämään hyvin puolustukseen. Laukkanen hyvin. Simonen otti siinä pelaajan, oman pelaajansa. Näin ja Trocinski muille saa pelattua ylivoimakuviona. Poikittais syöttö. Juuri näistä, mistä Hannes puhui, oikeastaan aika turhakin syöttö. Sen takia, että siellä miehe ei ole mailla eikä halmeilla.
mutta vielä on ylivoimamahdollisuus. 40 sekuntia rangaistusta jäljellä. Rohin maalin kulmalla, maalin edessä on Devjatkin ja siellä keskellä Zagin Bajev. Ei maskia, hyvin näkee Sulanderin tilanteen ja hyvin suomalaispelaajat hoitavat homman Helminen viimeisenä lenkkinä. Nyt on Sulanderin kolmannessa ääressä tehnyt hyviä tärkeitä torjuntuu jännittämään oikein toden teolla. Jälleen poikittain, vielä kerran pelataan ja ennen kaikkea varmasti haetaan nyt Sokoloville vetopaikkaa. Numero 8, pakki, joka on nyt viivalla. Muutama sekunti vielä, sitten Ylönen pääsee pois. Suomi on lähes 4 minuuttia kestänyt alivoimaa. Tapanen, Lumme, sitten tulee Sokoloville paikka. Tämä laukaus ja kiekko pomppaa toisen kerran. Ja on pompata siinä Bärin jalasta maaliin, Sulander torjuu. Suomi kesti tämän 2+2 minuuttia ja 10:40 on sieltä Sokolovin veto. Ja niin kuin näkyy, niin siinä se jälleen pomppii vaarallisesti Bärin edessä. Nopeasti, siinä oli hyvä ajatus. Ja niin pelataan Selänne täyteen vauhtiin. Selänne vastaan Sokolova. Selänne hienosti siihen etukulmalle. Komea kuvio. Kyllä oli taitava kuvio. Siinä on Selänne syötteenä, Lehtinen maalin tekijänä. Ja juuri nimenomaan siltä puolelta, mistä maalivahti ei sitä koskaan odota. Näin Suomi kuittaa 5-1 heti, kun tämä oma alivoima on päättynyt. Maalintekijä Jere Lehtinen, syöttäjä Teemu Selänne, ainakin yksi syöttäjä siihen täytyy löytyä. Tässä näkyy juuri etukulmasta, puikataan siihen. Ja Lehtinen lusikka puolelta ohjaa ohi maalivahti Vitali Jere Meijefin. 52 kokonaispeliaikaa käytetty ja Suomi siirtyy 5-1 johtoon ja Lehtinen myöskin kasvattaa pörssisaldoaan. Jere Lehtinen tässä turnauksessa on kolmas maali hänelle ja Teemulle tulee syöttöpinna. Teemun syötöt nousevat jo tässä turnauksessa peräti 6, joten sellainen alkaa olla näköinen syöttöjen erikoismies. Se tuli nopeasti heti rangaistuksen jälkeen ja Niinimaa, Koivu, Lehtinen, ja Lehtinen odottaa, että Koivu menisi sinne maalille. Antipin aika korkealla mailalla, kova laukaus, ja heti on Selänne maalin kulmalla, ja heti on myöskin siinä jälleen Mihail Boroduulin hakkaamassa selkään. Sieltä lähti Nummisen kova veto, ja saapa nähdä, antaako Foset siitä rangaistuksia. Jos antaa, niin Mihail Boroduulin on pelaaja, joka lähtee rangaistusaitioon. Siinä hyvin pääsi Teppo Numminen B-pisteiden väliltä laukomaan. Ai. Tämä on juuri sitä, mitä tietysti aina voi odottaa näissä peleissä. Sama oli eilisessäkin pelissä. Siellä Boroduulin heittää hanskat jäähän. Joukkue tietysti, jolla ei ole kansainvälistä pelituntumaa ollenkaan, se pelaa keskenään toisiaan vastaan omassa maassa ja Venäjän sarjassa, niin sitten lopputulos on tämä. Selänne on siellä aivan oikein reboundia kärkkymässä, eikä siinä sen kummempaa ole. Ja oikeastaan se olisi voinut loppua siihen, mutta niin vain kävi, että Boroduulin halusi tästä vielä tehdä omana teatterinumeronsa. Selänne saa 2 minuuttia ja niin siitä saa myöskin 2 minuuttia Mihail Boroduulin. Luvalla sanoen kyllä äärimmäisen erikoinen tuomio. Kyllä Mark Fosset voisi hieman nyt avata silmiään näissä tilanteissa. Ja antaa sitten sen rangaistuksen siitä, mitä kuuluu. Nyt se on annettu ja reilut 11 minuuttia on pelattu. Ja tässä on tietysti pelkona se, että tämä ottelun loppu, siitä tulee vielä jotain ylimääräistä säpinää. Sitten rangaistus, kun siellä hakalomalaiskolmikko. Värille tulee kiekko ja rauhallisesti Kielovatski pyrkii ottamaan häneltä kiekon pois. Antyynä saa kiekon takaisin. Grisjacev on sitten toinen laituri. Antipin, Valini Rantipin. Voimakkaasti hän kyllä kiekkoa pystyy suojaamaan. Ja menee itse siihen viivalle, Ylönen. Ja yrittää ja onnistuukin. Ja siitä pääsee sitten Peltonen karkuun. Tuleeko Peltoselle maali? Tulee! Peltonen vierittää maalin ja taas siellä on samanlainen kuhina toisella puolella päällä. Täällä juhlitaan ja kentän jossain muualla osalla sitten tapahtuu jotain muuta. 52-28, Ville Peltonen karkaa alivoimalla tekemään Suomelle 6-1 johtomaalin. Siinä Juha Ylönen teki loistavaa työtä, karvasi kiekon Antipinilta pois ja Peltonen lurittaa sieltä Jere Meijefin jalkojen välistä. Tässä vielä uudelleen Juha Ylönen ja väkisin
estää Antipinia siinä. Ja tämän tilanteen seurauksena Antipin myöskin. Näkyykö tässä vielä sitten, kun hän pudottaa hanskansakin jäähän? Ville Peltonen kuitenkin maalintekijä, ja Peltonen avaa tässä turnauksessa maalitilastonsa. Hän on myöskin tässä ottelussa saalistanut itselleen yhden syöttöpinnan. Juha Ylönen siinä teki hienon työn tämän maalin eteen. Rangaistuksia selänteellä, ja Borodulin 45 sekuntia jäljellä, ja Lumpeella 1-0-7, 4-3 vastaan jatketaan. Ja saman tien on Kazakstan vaihtanut maalivahtia. Se vaihtoi samalla tavalla maalivahtia myöskin ottelussa. Eilisessä ottelussa 5-2 tilanteessa Jeremejeville riitti. Nyt sitten 6-1 on hänelle liikaa. Ja Suomen päässä on kovaa mylläkkää, jonka tähän Nikitin. 5-4 tilanne on nyt. Ja nyt on sitten Kazakstanin erinomainen maalintekopaikka. Sulander on siellä kulman pitämässä varmasti, ja niin siitä selvittiin. Selänne on tullut siis jo jäälle, siellä on myöskin Helminen, nyt olisi paikka iskeä. Helminen Selänteelle pystyy viime hetkeästi syöttämäänkin, jälleen maalin kulmalle. Selänne ohjaa, mutta ohjaa lusikkapuolelta ohi. Tulee hyvin Selänteelle poikittain, ja nyt tuli komea maali. Kyllä antoi Niinimaan amupassin, ja Selänne ei näistä paikoista erehdy. Siellä saa Aleksander Šimin ensimmäistä kertaa hakea kiekkoa verkostaan. Suomi johtaa 7-1 ja tekee jälleen ylivoimamaalin. Rangaistusta jäi minuutti vielä jäljelle. Teemu Selänne maalintekijä, ja kerrassaan hienosti tämä homma hoidetaan. Näette, Niinimaalta tulee loistava syöttö, harhautuslaukaus, ja sillä saadaan Šimin liikkeelle, ja homma on 7-1. Puolet Suomi on pystynyt tekemään ylivoimalla, yhden vielä alivoimalla, eli erikoistilanne maaleja 8-5. Pitkästä aikaa taas 5-5 vastaan. Ja Koivulle siitä myöskin syöttöpinna. Näin Saku ottaa siitä itselleen jo tämän ottelun kolmannen tehopisteen. Ja Teemu, joka tässä tekee tämän maalin, on saalistanut tässä ottelussa jo myöskin tehoja 1+2. Ja se oli tärkeää varmasti Suomen kannalta ajatellen jatko-ottelua, mikä on seuraavana sitten vuorossa, että Selännekin saa maalihanansa auki ja lisää. Tietysti voi tulittaa, siitähän Lumme sitä tekee, ja nyt on tyhjä paikka. Vielä siinä malttoi Jari Kurri vemputtaa maalin edestä syötön edelliseen maaliin, ja sen nappisyötön antoi sitten Janne Niinimaa, josta Selänne maalin teki. Kamenchev ja Sulander ei yletä. Ylönen, Kapanen ja Peltonen, tuttu hyökkäyskolmikko. Tosiaan aika harvoin tässä kolmannen sarjassa on tasaviisikon pystytty pelaamaan. Mulle on merkitty 2+2. Se tietää siis sitä, että Ylöselle annettiin siitä 2-minuuttinen. Jälleen jäällä Grishatsev, Kamenchev ja Borodulin. Ja nyt sitten tulee puolustajan paikkaa hyvin. Sulander näkee Klovatskin vedon. Sulander on ollut hyvä tässä ottelun kolmannessa erässä. Kazakstanilla on paljon maalitekopaikkoja. Nyt pelataan sitten Antipinille paikkaa Klovatski. Ja Suomen kolmikko pyörii. Antipinin kova veto, ja hyvin jälleen Sulander torjuu. Lehtistä horjutetaan. Lehtinen on vahva jässikä kyllä, mutta ei mahda nyt mitään. Kamenchev, Antipin. Ja rangaistuksia vielä reilu minuutti, jälleen suoraan Lehtisen mailaan. Lehtinen on lähellä, ettei pääse siitä katkaisemaan. Sitten jälleen Antipin, ja Sulander torjuu jälleen. Ja uhrautuvasti suomalaispuolustus. Ja Kimmo Timonen heittäytyy sinne kiekonista. Pääasia on se, että kukaan pelaaja ei ole loukkanut itseään millään tavalla kurrialoituksessa. Ja siinä olisi nyt ollut jälleen suora vetopaikka. Trocinskilla, puolustaja Trocinskilla, Trocinski Nikitin nyt viivalla, jälleen Trocinski Nikitin, ja veto Kurrin mailan kautta sinne maalin taakse, pomppaa sillä tavalla, että suomalaiset pääsevät hetkeksi väliin. Trocinski, hetken kuluttaa 17 minuuttia pelattu. Nikitin, Kurri, hyvin Kurri ja Tikkanen nyt liikkuvat siinä kärkikarvaajana, jälleen laukaus, nyt se sitten menee, sille ei mahda enää Sulanderkaan mitään, Igor Nikitin laukoo, ja 56-43 ajassa. Kazakstan kaventaa 7-2, ja se on tehnyt molemmat maalinsa myöskin ylivoimalla. Maalintekijä puolustaja Igor Nikitin. Ja 5-3 vastaan tämä tilanne syntyy. Siihen merkitään
ainakin syöttäjäksi puolustaja Aleksei Trocinski. Nikitinin komea laukaus. Ja nyt oli myöskin maskimies paikallaan. Suomen Reinillään tilannetta nähnyt. Omskin 24-vuotias puolustaja maalin tekijänä. Ja suomalaisrangaistusta, eli Lindin rangaistusta jäljellä 36 sekuntia. Erikoistilanteiden peli tämä on ollut. Ja nopeasti jälleen vielä Safranov tuo kiekon ylös, Numminen, Selänne, Sokolov. Korskov. Kovatski. Ja näin lähtee jälleen pyörimään ylivoima. Vielä muutamia sekunteja on jäljellä. Numminen, sitten Helminen väliin. Nyt olisi Sokolov viivalla. Ja nyt Suomi pääsee katkaisemaan. Helminen hoitaa kiekon. Ja tulittaa tolppaan. Ja siitä jatkopaikasta Suomi on sitten tehdä vielä maalin. Sinne ennätti Sami Kapanen. Vastahyökkäys Kazakstanilta Safranov. Ja hyvin Sulander liukuu tähän. Siinä pääsi Konstantin Safranov aika hyvin vetämään poikittaissyötöstä. Sulo oli ihan siellä toisessa kulmassa, mutta liukuu tyylikkäästi torjumaan kiekon. Tässä vielä uuden väri. Selänne uudelleen vielä. Lumme pääsee kiekkoon. Selänne menee sinne maalin taakse ja Koivu ottaa kiekon. Maalin eteen tulee Selänteelle paikka. Trekubov, Selänne. Jälleen Trekubov pyrkii nyt Lehtistä sitomaan. Ja sitten on tulossa vielä yksi Kazakstanin rangaistus. Siinä joudutaan Teemu Selänen jälleen kaatamaan kiinni pitämisestä. 2 minuutin rangaistus ja rangaistus. Ja Suomi saa pelata loppuun saakka 5 pelaajalla, mikäli ei maalia tässä välillä tee. Kurri. Sen kummemmin tilaa vielä Nieminen, pääsee kiekkoon, vielä Suomi saa ylivoimakuvion rakennettua, Kurri viivalle ja takaisin Kurrille, näin Laukkanen Kurri kaksikko pyörittää, sitten Niinimaa on tullut jo kentälle, jää siihen viivamiehen paikalle, Kurri uudelleen ja sekunnit kuluvat, laukaus pitäisi ainakin saada aikaa, sieltä lähtee Niinimaa syöttö Kurrille. Sekunnit kuluvat ja Niinimaa, nyt pitäisi lähteä veto, nyt se lähtee ja sinne myöskin kiekko menee. Näin 6 sekuntia ennen loppua Suomi tekee maalin. Ja onko se Mika Nieminen sitten, joka siellä viimeisenä pelaajana ohjaa. 59-54 tehtiin tämän ottelun viimeinen maali ja jälleen ylivoima maali. Niinimaa tulittaa sieltä Kurrin syötöstä, siitä lähtee Niinimaan veto ja siinä on Mika Nieminen ja Nieminen on pelaaja, joka liruttaa Aleksander Šiminin jalkojen välistä kiekon 8. kerran Kazakstanin maaliin, Niemisen maaliin syöttäjiksi Niinimaa ja Kurri ja Suomi johtaa 8-2 ja on antanut samanlaista kyytiä Kazakstanille kuin Venäjä ja Tšekki omissa ottelussa. 200. maaottelu leijonapaidassa Mika Niemiselle ja 79. maali myöskin leijonapaidassa. Mikahan johtaa tätä kaikkien aikojen leijonatilastoa ja hienoa myöskin, että Mika onnistui tässä ottelussa ja teki maalin. Se antaa uskoa Suomen seuraavaan otteluun, joka onkin sitten tosiottelu, kun lähdetään pudotuspelivaihetta pelaamaan. Suomi sijoittuu siis tällä voitolla tässä lohkossa 3. ja saa vastaansa toisen lohkon 2. 3. erässä 5-1. Jere Lehtinen, syöttäjä Teemu Selänne. 6-1 alivoimalla Ville Peltonen. 7-1 ylivoimalla Teemu Selänne, syöttäjät Niinimaa ja Koivu. 7-2 ylivoimalla teki myöskin Kazakstan puolustaja Nikitin. Ja 8-2 loppunumerot ylivoimalla 59-54 ajassa Mika Nieminen, syöttäjät Niinimaa ja Kurri. Ottelun kokonaiskuva on ilman muuta se, että tämän tyyppisiä pelejä ei kyllä arvoturnauksissa paljon kannattaisi pelata. Pelaaminen oli paikkapaikoin sivuseikka, kaikkea muuta kentällä kyllä tapahtuu Aleksandroville valmentajalle, millä tavalla hän saa joukkueensa sitten kuriin, koska tosiaan pitää muistaa se, että ryhmä... Kylläkään voi sanoa mitään kovin kaksiseksi jääkiekkoiluksi. No ei, mutta toisaalta on kiva pelaa vihdoinkin tällainen peli, ettei tarvitse ihan täysin tsemppaa, pystyi niinku mennä puoliteholla tonne, ja varsinkin meikäläisille tämä kausi on ollut sellaista peliä, että jokainen peli on ollut sellainen loppuun asti vääntämistä ja paukut on kuultu ihan loppuun. Tämä oli erittäin hyvä breikki meille. Sinusta on tässä turnauksen kuluessa tullut syöttöspesialisti, mutta nyt tuli se kaivattu maalikin. Miten paljon itse jo odotit sitä? No en mä sitä hirveästi odottanut. Kyllä mä tiedän, että se välillä joskus tulee ja joskus ei tule. En mä sitten ikinä mitään paineita ota. Meidän kenttä on pelannut hyvin ja me on saatu paljon maaliaikaa.
toisaalta se on aina sama, ketä ne tekee, mutta on se siitäkin välillä kiva tehdä maaleja. Ja tänään oli ihan kiva matsi. Hannu Aravirta on puhunut siitä, että nyt on testattu joukkoita siihen kuntoon, että siitä tulee joukkue, joka voittaa. Nyt sieltä sitten tulee vastaan USA tai Ruotsi. Onko nyt Suomen joukkue sellainen, että se on valmiina tähän todelliseen taistoon? No kyllä mä uskon se on. Että alusharja on ollut tärkeät pelejä meille just siihen, että me on niin hitsaannuttu yhteen ja löydetty oikeat pelikaverit ja pelisysteemit. Tämä on ollut hirveästi sellaisia asioita, mitä me ollaan opittu. Ja tämä oli hyvä, että me voitettiin ja nyt me tiedetään, mitä meidän pitää tehdä. Kyllä mä uskon, että kaikki pitäisi olla valmiina sitä suurta koitosta varten ja ihan hyvällä fiiliksellä. Ja joukkue on myöskin niin henkisesti tiivistynyt yhteen, että teillä on hyvä yhteisfiilis lähteä taistelemaan. On henki ollut koko turnauksena tosi hieno. Että se on aina kiva olla jengissä, kun on paljon kavereita ja hyvä fiilis siellä. Se on jo puoli voittoa silloin. Ja mä uskon, että tuo ratkaisupeli tulee, niin me saadaan vielä irti jokaisesta kaverista ainakin se oma taso. Ja toivottavasti mahdollisimman moni pelaaja pystyy vielä ylittämään tasossa, niin mä uskon, että tästä tulee hyvä. Kumman itse ottaisit mieluummin vastaan sieltä USA vai Ruotsin? Kyllä mä mielelläni Ruotsin vastaan pelasin. Siinä on kuitenkin aina sellaista vähän ekstra fiilistä Ruotsiin vastaan. Ja kyllä mä Ruotsin mieluummin, mutta mulle ei ihan sama toisaalta. Mä oon tottunut kyllä kummankin joukkueen pelaajia. Ja jos halutaan mitaleja, niin meidän pitää pystyä voittamaan ihan kuka tahansa, ketä tulee vastaan. Et sikäli, mutta kyllä Ruotsin matissa se on aina semmoinen vähän ylimääräinen lataus. Näin on. Kiitoksia, Teemu. Kiitos.